Viime viikonloppuna tuli päivälleen 10 vuotta täyteen siitä, kun mä ostin CSGO. Mä ostin sen 28.2012, eli se oli beta-versio, ja siitä seuraavana päivänä se täysversio julkaistiin 21. päivä. Aivan käsittämätöntä miettiä, että tämä peli on nyt jo yli 10 vuotta vanha, ja mä oon pelannut sitä sieltä ihan alusta alkaen. CS oli tuttu nimi mulle silloin aikoinaan, mutta mä en oikein tiennyt, mistä siinä pelisarjassa on oikeasti kyse muusta kuin ammuntapelistä. Ja sit mä näin 2012, kun tosi moni suomalainen alkoi tekee Let's Play-videoita siitä betasta, ja mä kiinnostuin todella paljon. Grafiikat näytti silloin tosi hyvältä, oli tosi makea se, että sun piti ostaa ne aseet, ja vaikutti jotenkin tosi tekniseltä peliltä niin kuin se, että mitä sun pitää osata siinä, niin jäin aika nopeasti koukkuun, ja sitten kun kaverit sanoi, että hei, että tää peli julkaistaan tällä viikolla, nyt ostetaan tää, aletaan pelaamaan, niin mä olin pelannut kodia ja bäfää jonkun verran, ja tää oli täysin erilainen niihin kahteen verrattuna, niin mä tykkäsin siitä tosi paljon. Plus tässä tuli myöhemmin sitten se tiimiaspekti, mitä mulla ei aikaisemmin ollut, kun mä olin vaan pelannut kavereita vastaan esimerkiksi noita muita pelejä. Niin. Mä muistan kanssa eka kertaa, kun me pelattiin tätä peliä, niin mulla oli pelkästään mun läppäri, joka näytti tältä. Ja se ei jaksanut kauhean hyvin pyörittää tätä peliä. Parhaimmillaan 50 fps, yleensä semmoinen 3-40. Joten mä jouduin pitää pienen tauon, ja siinä välissä mä itse asiassa ostin CSS, eli mä ostin Sourcen Goon jälkeen. Source oli tosi kiva pelaa sen talveajan, kunnes mä sain mun uuden koneen. 2013 helmikuussa mä kasasin mun ekan pelikoneen, ja siitä asti mä oon käytännössä pelannut pelkästään tietokoneella. Assembly tuli kesällä, pelattiin siellä tosi paljon. Se oli makea nähdä, että niin mä olin muu ihminen siellä hallissa pelas myöskin. Pystyttiin perustamaan tämmönen oma aula. Siihen joinas tosi paljon eri pelaajia pelattiin siellä keskenään. 2013 lopussa tuli skinit. Meillä oli pikkusen taukoa silloin, kun ne just tuli, mutta 2014 me jatkettiin taas tämän pelaamista aika paljon. Ja mä muistan Assembly 2014, kuinka kaikki pelasi silloin CS. Se oli niinku ison juttu silloin. Ja mä sain muistaakseni oliko se 3 bännit noitten kombojen ja demojen takia. Piti aina näyttöä laittaa välillä kesken peli kiinni. Niin. Ja about samoihin aikoihin mä kuulin kanssa ekaa kertaa siitä, että näitä skinejä, mitä pystyy avaamaan noista laatikoista, niitä pystyy bettaa ja pro-peleihin. Ja mulle tuli ihan uuten se, että tässä pelissä on pro-skenejä, jotka pelaa ammatikseen. CSGO Lounge oli se nettisivu, varmaan aika monelle tuttu mesta. Siellä tuli ensimmäistä kertaa, niin betattuu sitten niitä huikeita 10 sentin skinejä, sieltä voidettiin vähän lisää. Sitä kautta mä kuulin näistä pro-joukkueista ekaa kertaa. Mousesports Titan on ensimmäiset joukkueet, mitä mä muistan. Silloin Mousesportsissa pelasi Allu. Mä kysyin parilta kaverilta, että kuka tää Allu, onko tää suomalainen? On suomalainen. Joo, se on tosi kova pelaaja, kantsi kattoo. 2014 Assembly oli myös mun ensimmäinen kerta, kun mä livenä olin katsomassa eSportsia. Ja vitsi, että mikä vaikutus tuli siitä, että yleisö huutaa ja kannustaa ihan kuin jossain lätkä- tai fudismatsissa. Ja se, että kuinka taktinen tää peli oikeesti on. Se oman räpeltämisen ja pelaamisen jälkeen näkee sen, kun sieltä 5 pelaa heittää samaan aikaan savut ja granaatit. Jokainen tietää oman paikan, jokaisella on oma roolisi joukkueessa. Se oli niin siistin näköistä katsoa sitä pro-peliä silloin. Ja sen jälkeen seuraavat 3 vuotta mä katsoin joka ikisen ison turnauksen, mitä tuli CS:stä. Ja seurasi uutisia, siinä kohtaa tää käännös alkoi tää mun innostus tohon hommaan. Samaa aikaa about, niin mun itse oma pelaaminen jäi vähän vähemmälle. Se ei ollut niin kivaa, kun sä katsot niitä pro-pelejä, sit sä menet sinne servulle ite ja oot silleen, että ei vitsi, nyt mä vedän samanlaiset setit kuin Kenias ja Getright, ja eihän se näytä sinne päinkään tietenkään. Niin sit pikkuhiljaa jäi vaan siihen, että se on helpompi vaan istua, avaa Twitchi, laittaa peli päälle, istua sohvalla tai sängyllä ja katsoa matseja. Sen sijaan, että sä ite hirveä hikipinnas väännät siellä niin pelatessa, ja se on vaan välillä kivaa, kun tulee osumiin ja onnistumisiin. Mä nautin paljon enemmän itse siitä kattomisesta. Ja sit oli kaikki niitä meemejä muita, mitä jengi spämmäs sinne Twitch-chattiin, mikä oli tosi makea ominaisuus sillä aikoina. Mä koen, että toi Twitch-chatti ei ole enää niin isossa roolissa noissa pelilähetyksissä. Jos muistelen oikein, niin 2015 Assembly oli ainoa hetki, kun mä edes pelasin CS siinä vuonna. Muuten mä ainoastaan katoin noita eri turnauksia, majoreita muita, mutta silloin oli ainoa kerta, kun tuli edes käynnistyä peli ja pelattua itse. Sitten tuli 2016, keväällä mä tein esitelmän Ninjasin pyjamasjoukkueesta koulussa, lukiossa. Sen jälkeen mä päätin, että hei, tässä on saisi täydellisen YouTube-video, että mä esittelen tämän mun joukkueen myöskin. Ja siitä käytännössä toi mun koko joukkueesittelysarjakin on lähtenyt, eli yhdestä koulun PowerPointista. Muudet tuli pelattu aika vähän 2016. Ainakin Winter olin taas katsomassa eSportsia, mutta en oikein muuta muista siltä vuodelta. 2017 mulla sitten kesällä alkoi intti, ja sen takia missasin useamman turnauksen eSportsissa, ja muutenkin se kiinnostus meinasi lopahtaa kokonaan sen vuoden aikana. Ja olin täysin pihalla sitten skenestä ja itse pelistä siinä kohtaa, kun pääsin pois sitten 2018 kesällä. Samana vuonna syksyllä mä muutin omaa kämppää ja sain vähän enemmän omaa aikaa, rauhaa pelata niin paljon kuin ikinä haluu, mutta en mä silti jaksanut niin kauheasti pelaa silloin alkuun ainakaan.
2019 tuli, mä tein lisää esports-videoita ja silloin mä tein mun isoimman video, eli ENCE joukkueesittelyn. Se lähti itsestään leviämään tuolla YouTubessa todella isosti. Mä sain yhtäkkiä tuhansia seuraajia lisää ja jengi halusi ihan sikan esportsia multa. Mulla tuli todelliset paineet noista videoista ja se alkoi vaikuttaa mun normityöntekoon ja sitten myöskin siihen pelaamiseen, että tykkääks mä pelata enää vai pitäisikö mun sittenkin vaan kuvata jotain videota. Kuten osa varmaan tietää, niin samaan aikaan mä aloitin Gigantissa töissä ja sitten pelaat.comilla. Nyt mun pitäisi siis tehdä vielä rahasta esports-videoita sekä myydä siellä myymälässä, niin tuli niin paljon eri juttuja, mitkä sit vaikeutti sitä, että alkoi menee vähän liian vaikea. Siinä kohtaa. 2019 syksyllä yksi mun todella iso unelma toteutui vihdoin, kun pääsin Berliiniin katsoa CSGO Majoriin livenä. Se oli ihan sikahuikea reissu, vaikka en se pelit menikin miten meni. Mä en ole vieläkään monen tehnyt vlogia sieltä, vaikka mulla on ne klipit vieläkin jossain. Ehkä mä joku päivä saan se aikaiseksi. Huikea reissu. Siitä lähti taas se kipinä, että ei vitsi, tää on makea peli, tässä on makea yhteisö. Mä haluan itsekin olla tässä paljon parempi tässä pelissä. Katsottiin sitten samana syksynä hyvä kaveriporukka sieltä myymälästä ja alettiin pelaa aina töiden jälkeen ja viikonloppuisin. Ja yhtäkkiä saattakin mennä 3 viikkoa, että joka päivä ainakin 1-2 peliä. Niin sai paljon paremman tatsin, alkoi oikeasti peli näyttää pikkusen ja tuntui siltä aika kehittyä. Oli ihan sika hyvä fiilis aina pelata ja käynnistää se peli, vaikka se oli aina semmoista huutoa ja muuta, mikä asia kuuluu. Samoin aikoihin tuli koko ajan enemmän vastuut sit myymälässä. Ja just about siinä kevään, kesän paikkeilla, just siinä koronan pahimmassa tilanteessa, niin halusin pistää täyden fokuksen töihin ja lopetin melkein seinään kokonaan ton pelaamiseen. Sitten se taas jäi. Viime vuonna ja koronan takia toi eSportsikaan ei enää oikein lähtenyt. Mulla oli tosi vaikea seuraa yhtäkään pro-turnausta, kun pelattiin kaikki onlineissa. Musta tuntuu, että ilman sitä yleisöä ja sitä isoa hallia tunnelmaa, niin ei sitten vaan oikein tullut mitään. Ja tätä peliä on pelattu niin kauan, että kaikki mun lempipelaajat pikkuhiljaa yksitellen niin on pudonnut sieltä pro-skenestä pois. Niin mä oikein et enää tiedä, että ketä mun pitäisi tässä kannustaa. Joukkueet ei ole enää välttämättä samat. Pelaa ei ole enää ihan kourallinen niistä, ketkä mä tykkäsin aikaisemmin, ketkä oli mun lemppareita. Ja ne, ketkä on enää, ei pelaa enää niin hyvällä tasolla. Että se on tosi haasteellista itselle. Musta tuntuu, että mä tein vielä tuosta eSports-skenestä itsessään niin vielä oman videon tässä myöhemmin. Mutta nyt mä oon päässyt taas siihen fiilikseen. 10 vuotta, mutta tässä on täynnä. Tullaan tähän nykypäivään, niin ollaan taas isoilla areenaturnauksissa mukana. Tulee uutta majoria taas syksyllä Riossa. Kevään majori oli oikeasti loppujen lopuksi todella hyvä, vaikka se olikin PGL. Ja nyt mulla on taas motivaatio. Mä haluan aika pelata tätä peliä tosissaan. Ja tekee sisältöä enemmän, ja saada jatkossa oikeasti hyvännäköistä videoa. Sekä esportsista että tästä pelistä. Jos mun kyllästyn esportsiin, niin mä haluan ainakin itse pelaa tätä peliä paljon enemmän. Tässä oli tämmönen kattaus, mikä mun historia on CS-parissa ja minkä takia mä tykkään tästä pelistä niin paljon. Vaikka mulla on loppujen lopuksi aika vähän pelitunteja. Mä voin itseasiassa näyttää tässä videolla. Mulla on 1000 tuntia 10 vuodessa, eli se tekee 100 tuntia vuodessa, alle 2 tuntia viikossa. Ja mitä siitä tulee silloin? 10 minuuttia päivässä. Se selittää, minkä takia mä en ole niin hyvä tässä pelissä, koska jos se tolleen noin palattelee, niin ei noilla luvuilla voi olla hyvä missään, eli se johtuu siitä. Mä oon kattonut varmaan 3-4 000 tuntia sitten Pro-CS, että jos sen olisi käyttänyt tähän peliin sen sijaan, niin ehkä mä olisin parempi. Tässä vaiheessa iso kiitos kattomisesta. Kiitti, että olette seurannut mua täällä, TikTokissa, kaikissa alustoissa. Ja nähdään seuraavilla videoilla. Näitä on vielä tulossa. Moi moi!